Oh, no. Eiköhän tehdä tupakkaa. No, se on. Kaikki hyvin. Otetaan viina ja kaljan juontia tupakkaa. Pannaan kaikki pankkiin, mitä menee viinaa ja kaljan juontia. Nyt se rupeaa selkeä. Niin se ala. Sitten alkan soittaa joka päivä. Mä kyllä sanon, että lähden perille joka päivä. No, kyllä. Nyt kato aikaa, kun se on eläkkeellä. Ei, kyllä se viime perille. No. Eli koska mä soitan perille, niin se Venäjän pojan koneelle. Joo. Niin ne kuulettiin. Ei ole pikkurauhaa. Ei ole kuullut sen jälkeen mitään, mitä ringaistua. Lähettiin mitä puhuttiin. Se ei ottanut topiviinasta. Topiviinasta ne soittaa. Niinhän tuo tuolla menee. Mitä se on? No siitähän on se kohde, että se ampuu yli. Se mitä? Se on turvallinen paikka. No minä olen katsonut, kun silloin kun se ei ollut lunta, kun siihen se ränni jäi. Tota timpan päätyyhän se, kun silloin Lapiolla siinä. Se pidekätä räiskii vesiin, katso siinä seuraa. Se nyt vähän siitä, kun se on pikkuhiljaa, kun tulee tuossa, rupeaa tulemaan. Tiedätkö mitä se tarkoitti? Ei. Tarkoitti sitä, että tuohon, mutta no itse, missä tuo kääntyy noin. Niin. Niin semmoiset pellin palat, ettei se räiski, että se menee suoraan tuohon torvaan. Niin, tuohon niin sivuille. Niin. Mutta kun se pelkää, että se räiski tuohon seinään, että lähtee maaliin. No kyllä mä sitä vaan käsitikin. Todella siihen, että on pellin palat, että se menee suoraan tuohon vetoon niitä vesiä. Ulos sen. Joka rännin päähän. Niin tarkka, mutta maalle.